otan nyt tämän pois. Ja laitan sitten tuon saman saaren reunasta tuonne itään, koska se lupaa länsituulta nyt, niin se on helpompi sitten kokea se verkko mulle. No niin, katsotaan Järttömän saaren toinen puoli. Tuolta toiselta puolelta tuli hyvin kyllä kalaa. Ja nyt on kyllä kaikki tapahtuu niin valtavan nopeasti, että ihan käsittämätöntä, että nyt ollaan lauantaissa, niin tiistaina, että mä olin jäässä ja nyt kävin katsomassa, niin se on kaukana tuolla jääreuna. Tää on se vakiopaikka ahvenille. Yleensä mä en tuo näin syvälle näitä verkkoja, mutta mä ajattelin, että kokeillaan nyt. Ja lähdetään täältä vähän syvemmältä, ihan tämmöstä 7 metristä. Että ajatuksena tietysti se, että se ahven ei vielä niinku kudulla ole, niin se voi olla täällä syvemmälläkin. Siinä on ei ole ahven, vaan on taas mateita on nyt mennyt yllättävän monta. Näitä ei nyt ei niinku normaalisti mene, että mitä tietysti toiveessa olisi se, että muikkua olisi hyvin, niin sehän tietysti olisi hyvä asia. Mode on hyvä kala, mutta se ehkä tämä, kun on tämmönen ahvensesonki, niin nyt kun mitä madekeittoa aleta tekemään, niin jätetään made nyt tonne. Vähän on taas ikävä tämä tuuli. Se hankaloittaa tätä verkon pysymistä pyytävänä. Mulla oli tarkoitus jättää tämä tänne. Se taitaa olla kyllä semmonen, että kun mä vaan pyöräytän sen oikealle puolelle, niin tää pysyy parhaimpana tämä pyynti. Kun ei lähde edes yrittämään nyt tähän tuuleen. Ja kyllähän se jäittelään jälkeen se verkko on sekaisin. Se ei kauaa pyydä. Ihan tuolla syvimmässä paikassa ei ollut ainakaan ahventa. Taas made. Onpas merkillistä. Joo, nyt näyttää ainakin siltä, että ne ahvenet ei ainakaan tällä syvällä ole. Nyt alkaa lähestymään ne normaalit ahvenkorkeudet. Tullaan tänne 4 metriä allekin. Rauhallista on. Vielä jää kysymysmerkkejä. Tämä on kuitenkin tuo ihan ranta. Alue. Sitten sen vasta tietää ja pystyy sanomaan. Kyllä. Kyllä.
Yksi ahve. Tämä tuli kyllä yllättävän rauhallinen. Yllättävän rauhallinen verrattuna tuon toiseen puoleen. Mutta monesti se on niin, että se ahvenen kuitenkin se liike alkaa vasta kunnolla vähän noiden jäitten lähdön jälkeen. Että sanotaan vaikka että ensi viikon puolivälissä. Jotakin. Siinä on todennäköisesti ollut toinenkin ahven kiinni. Ja tosiaan ihan tässä rantavedessä tuolla syvällä. Syvällä ei ollut. Otellaan vielä vähän kärsivästi. Ihan hyvät merkit tässä on ilmassa. Vähän semmoinen odottavainen. Hyvänä, ettei me tietenkään ole tämä homma ohi taas hujauksessa ja hetkessä. Että aina parempi, että tämä kausi jatkuisi. Otetaan vielä tämä tää ja seurataan tilannetta ainakin. Yksi yö vielä tässä paikassa. No niin, katsotaan se, onko tässä kotirannassa kalan kulku parantunut. Viimeksi oli yllättäen niitä mateita. Mateita monta ja heikosti ahventa vielä. Tämä jäi aika sotkulle tämä verkko, että tässä nyt on vähän tämmöistä haastetta tämän kanssa. Ei varmaan ole pyytänytkään parhaalla mahdollisella tavalla, mutta kyllä siinä kalaa pitäisi olla, jos on kalaa liikkeellä. Se sotkulle vaan menee vielä. Aika lailla. Eipä ole tässä kahden edellisen vuoden, voisiko sanoa vaikka, että mahtipaikalla, niin hiljasta on vielä. Ja sitten tämä länsituuli, joka tähän nyt pääsee ottamaan jossain määrin, niin voi tietenkin olla yksi selittävä tekijä, mutta voi olla, että ne kalat ei sitten just tälle paikalle nyt jostain siis hakea. Otetaanpa sitten ihan tuo ranta. Kyllähän siellä yksi komea ahveli ihan tässä rannassa on. Se on semmoinen puolen kilon kala. Ihan tuossa rannassa. Katsotaanpa, onko siinä. Joku siellä ainakin on vielä ihan tässä. Kyllä siinä on vielä ahven. Ups.
pinta kuitenkin siitä rannasta. Nyt on niin vaikea paikka, että nyt vaan nostetaan tämä pois ja selvitellään rannassa. Siitä ne pullahti ihan.